Seuraavaksi voisi mennä Onerossa. Joo. Tänään. Sitäkin taas. Jos se tällä kertaa kuolisi. No toivo hyväkin. Älä kuole. Tällä kertaa. Jos tulee parempi. Mä toisin tosta Luigi. Mulle tuli Lucy. Se on hyvä. Se on. Luigi. Olen Luigi. Olen melkoinen Luigi. Taas on silkka paska. Aivan varmasti. Tässä on mätään. Pakko pitää päästä periseen. Aina Luigi on päivänä muuta kuin kerran, mutta Lucilla on. Mitä laatikosta tippui? Se on pommilaatikko. Mutta tuossa alla oli vihreä laatikko. Tulkaa tänne, joka haluaa 2 matsia. Jos saat. Ei ole pois pelistä. Jaa. Niin sä oot Luigi. Oo, mä oon Luigi. Vaikka tää ei oo kova, mä oon hyvä ukko. Tai... Sulla on sentäs hyvä ukko. Onko? On. Lucina on hyvä ukko. Monster Mash. Oi saatana. Se tuli Shadow Ballia. Tuhlais. Et sä ikinä osaa olla sivistynyt. Mene sinä siitä. Eikös? Kannattaa tuoda ylös. Okei. Maista tuota. Ootit sen sitten vielä. Sen miuksuu. Ai. Miuksuu on aika kova. Nyt on 50. No huomaan, se on aika kova. Onko se kova? Ois kovaa se. No, miuksuu ei ole vielä tippunut kertaakaan. Oho. Kappas miuksut. Sehän epeli. Se on tiputtanut kyllä mua, mutta mä en tiputtanut sitä. Yritän haastaa sen miuksuu jotenkin. Mä yritän haastaa Lukaa. Hoida se. Tuo mun apuna. Pallo. Ticklussi. Mulla on tuohon mä itellä Supermasterissa. Siis kun Hyrövarjoissa. Näinkö meinaa? Kyllä. Okei. Okei. Näyttäväni Mä käyn vielä moikkaamassa. Sunkin piti tulla näköinen. Täytyy heittää sua sille esineellä. Ja okei. Nyt se tippuu. Melkein. Ei tietenkään se voi tippua. Ei tiedä. Jaa, Lucario mun vielä. Mä luulen, että sä oot mun vielä. Etsin näitä. Voi vittu on hyvä tuuri jäbä. No sillä on vähän hyvä tuuli. Lucario hoitaa. Sitä et ota. Kuka se on? Minä. Käytä sitä johonkin. No vähän tänne. Se tehdään suoraan eteenpäin. Näin. Mitä tuolla miutsuuta? Ihan hyvä hahmotaan. Myönnättekö? On.
Kukaan ei pistää, ei pistä tarpeeksi. Lähikontakti. Kyllä. Kaikki samalla rivillä. Kyllä. Saatana miekka. Mennä nyt sinä, Miuksu, pois. Sun aikas on jo ohi. Mitä laatikosta on? Ei Miuksu, sä et oo enää mikään mahtavaa. Sä olit alussa mahtavaa. Et sä enää niin mahtavaa kuin kierroksen alussa. Minä tulen. No huhui. Ylös. Jeps. Au. Vittu te meitä ninjamaissa. Näin, tavallikin. Jaa, osuvat pelkästään. Se on paljon tässä paikassa. Ohi. Ohi. Vähän en ole vielä. Vai Miuksu. Ui. Box. Nauttikaa siitä vähän. Ylös. Ylöspäin. Mikä pilleistä löytyy? Otanko ruokaa? Jaa. Miksi sä sinne? Mä pyörän. Miuksuut lämpi ihan itsellä. Hyvä Luigi Luuseri. Aha, että tää menee ensin maahan. Tämä superi ei ole kovin tehokas. Jaa, tää superi on erilainen kuin siinä toisessa pelissä. Aa. Okei. Mutta aika ketkä. Haluatko tää on se hidasti, sä tulet Ui. hidastelee. Me saatiin kaikki kilvet. Nyt näytän teille persistä vai jos on kilvi. Vielä. Ai saa. Seuraava. No. Hoidettu tiimityö. No. Nyt on vähän parantunut tiimi. Sinä syötit ja minä läimäisin. Kyllä. Ja toisen kerran sama perhe. Vähän edes parantunut tiimityö. Mutta kyllä se on jo aikakin. No joo. Mä tulen apuun. En tarvitse. Ei. Hei, nyt ei se apu käy. Mitä? Kuka lähti alaspäin? Mä en tiedä. Miutsu. Nyt sulla lähti alaspäin. Jostain syystä. Näin. Työnnästään. Lusina. Anna. Hakataan se.
Alaspäin. Saatan. Pakattiin Miltsu yhdessä. Hertästä. Täällä on hieno tää ilmassa pysyminen. Osaa lentää. Olen lentäjän poika. Hän lentää. Oh shit. Mitä pallosta löytyy? Mitä pallosta löytyy? Mä saan kalottua. Suoraan Lucario tai Blasi. Toivottavasti vähän. Pokemoni mulla. Kiusakkaa kana. Voi vi! Ei tottos. Enkä kana. Heitä kannan Mewtwoon päälle, se kiusaa. Ai. Siinä on Suomen Mewtwo. Kana. Kanat ovat kivoja Mewtwo. Kuusaan kops! Kops! Kato, niilläkin on vähän vähemmän noin pisteitä. Kyllä. Mehän otetaan kiinni vielä. Niin otetaan. Aivan varmaan otetaan. Ei tää oikein olekaan niin paska, mitä mä luulen. Mä muistin, että tää oli sellainen samanlainen kuin Mario, mutta ei. Tää on vähän erilainen kuin Mario. Täällä oli tuo kops. Vittu. Herättinyt. Ai. No niin. Ei Mewtwo, mä en tapaa kahdestaan. No, mä tapoin Lucarion. Autasnaivi. Mistä Snipe? Kävikö Junova liiga? Mä kävin Junova-liigassa. Voititko? En mä voita. Hävisin. Hävisit Junova liiga. Kyllä. Pääsin toiseksi. No se on. Hävisin tiimi Eeville. Vittu sillä tyypillä harvinaiset Pokemon. Ja harvinaista. On aika harvinaisia ne muodot. Ei ne perus tietenkään, mutta ne. Mä en tiedä, onko ne niin harvinaisia. Harvinaisena varmaan... Se violetti. Esp. Saikikki. Esp. Niin. Mä tiedän muista. Toka nyt tänne, mulla on super. Ei ne tule. Joo, no hyvä. Toka alas. Vee. No. Mä jo luulen, että sä olit se ja Mewtwo. Näytäänkö mä Mewtwo? Vähän. Pitäisikö tosta kohtiirtaa vai vittuilua? Ota, miten tahansa. Mulla on sama kuin Mewtwolla ja noilla Lucario. Oi! Hammer! Hammerdown. Nyt saatana pistetään lihoksi. No, tuu ylös. Vittu. Määritäkö sinä tänne tule? Jumala. Miksi minun pitää hoitaa kaikki? Sä halusit. Poida perseeseen. Tiedätkö sä pohkasit se saatana Lucario?
Vuoro peikki. Sun vuoro. Hei Lucario, meidän kaksintaistelu jää vähän lyhkäiseksi, niin mä haastan sut uudestaan. Mä sulle näytössä tämä Lucario. Lucario lähti mikä itsellänsä. Ei tarvii lähteä superia. Sä otit sen superin, niin Lucario endi. Et se Lucario vittu. No se väisti. No. Onneksi mä tapoin jo sen tossa alussa, kun mä hankin vasta sitä superia. Sä vaan kyllä Lucario. Niin. Joo. Toi Kemisti tuo mun alapuolella olisi kiva tappaa vielä. Nyt. Koska silloin 100 ylittä, niin se lentää sen komiasti. No kato. Voinko mä tehdä asioille jotain? Mä en tiedä se väistä. Mä voin. Sinne meni. Tuosta. Minähän en muuten lennä. Olen lusina. Saatana. Tänne ei tule. Hei. Tue Lucario tänne ylös. 2 vastaan 1 on kiva taistelu. Varsinkin jos meillä on jo. Silloin on hauskaa. Kato, Timberman. Timberman. Enkä tipu. Timberman. Timberman. Timber. Aus. Ota Okei. se superi. Okei. Käytä sitä. Käytä viisasti. Kyllä. Mä en sano mitään tohon enää. No. Pitäisikö seuraavan kerran sanoa, että käytä helposti? Joo. Sitten se voisi toimiakin. Vadakki. Mä en kyllä sit tarvinnut. No, mä nyt heitin sen nopeaa vai johonkin. Tuu ylös. Okei. Satana Lucario, mä ei pysty iskimään sitä. Sitten mä voin väistellä. Niin. Että vaikka tehdään se ninjamaisesti. Mitähän ne oikein väsäsi? Mä saan tuolla alapuolella jotain taloa saa. Eikö sitä taloa? Melkoinen Timberman. No on. Miutsu lentää niin kota hienosti. Joo. Chill. Silloin. Ehta Timberman. Timberman. Tulkaa tänne. Mitä laatikossa on? No mitä lihaa siellä on? Aivot purkissa. Ei oo aivot purkissa, vaan aivot ilman purkki. Tässä. Meidän pitää väistää vielä nämä komeat kädet. Ai saat. Nyt on paha. Nyt on paha. Mitä et vaan? Nyt on paha. Seistä vaan tässä raketissa, niin nyt on paha.
Joo, se jo aika. No, se hyvä näin etukäteen sana. Nyt poppa. Nyt on. Moi. Nyt on. Kuka ei edes iskenyt? Nyt on. Kato! Sain molemmat vielä sitten. Joo. Poppa. Mikä hätänä ehtattiin Timberman? Mä en tippunut, mä luulin, että mä tipun. Onko näin? Mene pois. Kato, hyvinhän se osuu. Hyvin se on ollut. Kun saan Timberman, niin... Timberman käsi. Syntyy puosakka kädessä. Oma tässä välissä missä? Höpötä nyt jotakin noille katsojille. Timberman. Mua varmaan hyödytty tässä koko ajan. Alko mä höpötä? Mä tiedän. Mä otan tätä muutenkin pelissä, niin mä en oikein osaa tietää sitä, kun se tulee luonnostaan. Mitä tuloa nyt? Mutta mä en tiedä puolikään kuuluu vielä, mutta aina ehkä kuuluu. Mutta tämän jälkeen sitten voidaan ojusoa. Mitä sä teet? Yritän päästä. Riehu. Siisti. Riehuja. Niin, pelataan sitten Onepysiä. Unekiesiä. Onko valmis jo? Tämä minä. Mä oon kuolleen kertaan, mun ei tarvitse olla valmis. Ei tarvi olla valmis. Minkä? Mitä se oli? Levy? Levy. Mitä levystä löytyy? Musiikki. Beats. Olisiko edes mainittu? Pallo on kätevä lehi. On se. Itse asiassa se on aika tehokas. Mitä helvettiä tuo pallo tekee? Mä yritin syödä sitä. Mitä on just näet? Toi tehokas lehi. Eikö ollut? Tässä on vaan tuo miekka. Ota säkin miekka. Kato, mulla on tommonen. Se oli pieniä pausseja. Joo, mutta ei se nyt vaan varmaan ketään. Kahvia pitää juoda. Kyllä. Lukario ei päässyt. Eikö? Ei päässyt. Varmaan suututta. Kun se yritti oikein pompata. Ei. Ainut, joka ei päässyt on Lukaari. Kyllä. Melkoinen Lukaari, melkoinen Timberman. Taidapa ottaa tosta. Otas! Okei. Hyvä. Nyt jos vähän säästelisi sitä, kun pääsis maanpinnan. Joo, kannattaa säästää sitä siihen asti. Kannattaa, ettei noin vasta. Kun on melkoisia Timbermanneja. Kummakin melkoisia Timbermanneja. Timbermanneja! Roikun tässä vaan kiltisti. No. No niin, tuu kallas. Anna paukkua! Yes! Osu. Osui. Ei mennyt ohi. Pannaan sitten tuonne. Sitten mä otan ton tosta. No ei sit oo. Jaa, se tuli tonne. Ai, oo paha edes. No ei. Ei oo. Koska ne ei jouduta menetä mitään. 14. Mitä 14? Menettä. Vittu Se paljon. on paha. Vittu, olisikohan sieltä ollut jotakin, mitä laatiossa löytyy? Se on nyrkkeilysäkkiin. Mitä laatiosta löytyy? Vittu mä pääsin yhä. Oi perseen supi. Oi perskäärymä. Tuolla on sitten nää 2, että musta vähän voi olla. Öl. Et ota sitä. Muista olla ehtotin nuoka. Ota se. Niin ota. Totta kiitos.
Ihan jees. Kiitos, kiitos. Okei, ruokaa. Niin on Luka. Pilksu menee tonne. Missä mä oon? Tuossa. Alahaan. No, En ole. oli tässä ala. Milksu enää 4. Kyllä. Ei vittu Milksu. Jes, pääsin takaisin. Sä ei osunut. En, mutta mä meinasin tippua. Jaa. Mä ajattelin, että jes pääsi takas. Se ei osunut. Ei osu. Sitten vaan hetken. Mä en keksinyt jotakin. Olis sitä Milksuudessa. Kyllä. No kyllä mä nyt voin mennä alaan. Ota se. Hyvä. Saat sen tuu vaan hakkaamaan sua, ei teho mikään. Ei. Ei. Siisti. Se on niinku Super Mario. Se on kyllä hyvä peli. Oh. Nyt sulla on tehoa kyllä. Turha luulla. Mä en mene sun ansa. Mitä puuksista näyttää? Ylös. Ylöspäin. Mikäs se on? Ohke. Ohi. Tapahan se on tuokin. Oi peis. Ei vittu. Kauhean rätinä kuuluu vuorotelle. Ei, ota se! Jep, Ota maahan asti. mielellä. Taisi tässä Lukariunkaan vaikka siellä. Ota vaikka tuohon maahan. Ei vittu. Se näytti vähän epäsuosta, mutta ei ollut. No. No. Täytyy tehdä sitten vanhalla tapaa. Hyvä, pois. Vähän niinku näin. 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 Kuule mikä tiimilyönti. Ylöspäin. Katkaako se omaa kaveriansa? Voi kyrpää. Saattaa se lusina olla aika pitkä. Jep. Tuokaa tänne vitun timmerimanni. Mä en tiedä, eikä nyt tosta. Siellä on kukka. Valvede. Banaan. Miten? Eiku, mitäs? Hetkinen. Hetkinen. Juu.
Voi perkele, mitäs mä... Sä meinasit sanoa vai mä Niin jotain? joo. Eiku... Hetkinen. Niin joo, ei kun hetkinen. Niin onko mä maininnut tosta, että mä oon hankkinut sen uuden Odepaissin? Me vaan videoita siitä. Onko? On. Joo. Mutta mä en tiedä sun julkaisusta niitä. Ne voitti. Kyllä. Otetaan vielä niin, että me voitetaan. Menee ikuisesti. Tallennetaan nuo. Koska mä tiedän millä jätkää mä voitan. Jaa. Shuk. Päkkiä. Nyt on kummakin on mopoikkia tallentamassa. Käydä tallentamassa. Puru puru. Data has been finished. Jotain tapahtui tuolla. Millä? Tällä. Sillekö? Tällä. Joo, laitetaan peli. Mitäs sanot? Näin tehdään. No me kuvataan vielä One Piece ja muutamia jaksoja. Jos tää päivä oikein. Morjentes.